Halipa Tsuip. Se olisi verkkopäivä ja 30 astetta lämpimämpää kuin viimeksi. Plussan puolella. Nyt pääs nellikin mukaan. On lämpimätkeli. Mennähän katsomaan mitä meillä verkoista löytyy. No niin. Minäkin pääsin mukaan. Mulla oli joulukuun lopussa leikkaus, niin ollut toipilassa aikaa, niin nyt rupeaa olemaan siinä kunnossa, että pystyy sitten lähtemään mukaan kuvaushommiin. Vissiin vaihat verkot. Joo. Onko vielä? Minä tuon kevikassa tässä on lähminä, kun tullaan niinku... Toivokaa, että tulee. Nelli, täällä päin on verkko, eikä siellä. Tässä oli viimeksi 3 kuhaa. Mitä siellä on? Nelli, tässä oli 3 kuhaa viimeksi. Eikö siellä oli joku toinen? 3 kuhaa oli Nelli tässä viimeksi. Nelli, kyllä mä sanon, jos ei mitään tuu, kun sä oot mukana. Ei tarvita Nelli lahnan limppuja. Nyt näyttää sille, ettei hyvältä näy. Nelli, nyt tulee sotku tai kalaa. Okei, ei tullut kalaa tästä verkosta. Joo, katsotaanhan kohta seuraava verkko. Niin, et sä saa sitä. Täyttyks se liian ison? Tyhjä päivä. No ei kai taas. Ei jo. Oho. Siellä se lahna potki. Siellä kala. Nelli, siellä se lahna potki. Kala. Täällä se on. Mikä siellä? Siellä näkyy. Kahos! Kuha! Oota nyt vähän aikaa, kun vähän eteenpäin siellä, kun nenää kuulee. Lopuks. Hyvä Nelli, kannattiko lähteä? Oh, nyt tulee. Kato Nelli! Kato! Just! Nelli! 2 kuhaa. Tää oli siunvuoro, ei vaiheta tuolla kuhan jälkeen. Yes! Yes! Nelli, yes! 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 Nelli! Okei. Meähän 6 kyytti. Joo, iso. Ei kun on se isompi.
On kyllä vähän sen oloinen, että onks meillä jäänyt viimeksi sotkusi. Ja mä veikkaan kuule neljät, saattaa vielä yksi kala tulla, kun nostetaan. Alapaula. Veetäänkin tää suoraan tonne, kun me selvitetään. Sieltä tuli äkkiä, sieltä tuli. Ei tullut. Joo. Siitä tuli vielä aika hyvin ottaa. Anto. Jeppistä jee. Myö selvitetään tää verkko, niin katsotaanhan sitten viimuneet vieläkö meitä onnistaa. Nelli! Nyt olisi vähän tarkkaan. Siellä juputtaa. No niin, Nelli, kun katsoo täällä puputtaa. Nelli, täällä juputtaa joku. Ota sinä, Nelli, tää kalikka tästä. Ota sinä, kalikka. No, kyllä se sit alapuolella sovi. Nyt tulee joku. Katoo se! Katoo mikä kuhaa, Nelli. Oho, meni ohi! Jumakka, hyvä, ettei osuna omaa peukalla. Kato! 5000. Nyt en usko, että on enää mitti. Kyllä nyt meni niin hyvin, että... Ai että... Jatketaan. Vuoron vaihto. Nelli, nyt peukut pystyy vielä. Jes, aika huippusaalis. 5000 ryömkälettä. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ei muuta kuin palataan taas joku päivä kalapatojen ääreen. Moikka!